Musta tuntuu, että tää on se sun unelma ollut pitkään. Tätä varten sä oot niin sanotusti tässä rehkinyt. Mut sulla on nyt siitä uusi ajatus. Hirtetty mies ylös alasi ja miekkojen kuningas pakan pohjalla. Sä oot hyvin looginen. Kato, sen alla on maailma väärinpäin. Sä oot hyvin tietoinen tästä syklistä. Sä et aio toistaa tätä. Et missään nimessä. Sulla on ihan uudenlainen tietoisuus tähän näin. Sä käytät sun järkeä tässä nyt apuna. Rakkautta on, tää unelma on, mut sä et enää ole valmis maksaa siitä ihan mitä tahansa hintaa. Ja tässä kohtaa se hinta on sun oma hyvinvointi, sun oma mielenterveys, sun oma fyysinen terveys ja niin edelleen. Sä et enää ikinä hylkää ittees. Sä et enää ikinä maksaa rakkaudesta sitä hintaa, että sä menetät itses. Hyvä. Läksyn oot oppinut. Oot oppinut läksyn.